saisin kasketella sinun suklaapalleja. Mä oon tässä valon keskellä. Ollala! Täällä tapahtuu. Se Crafting Table. On täällä päällä. No niin, possu, ruvetaanpa lisääntymään. Luumukiisseliä. Mites jos mä liiskailun tämmösen alle? Mä tuun Jepsin luo. Mä voin hävitä kun mä oon haamulla. Hehehe, kuokkaa. Se löyt mua. No sähän Miksi sä ammuit kiusaat? minua. Miksi sä kiusaat? Miksi sä kiusaat? Kiusaat minua. Ammuit minua. Miksi sä kiusaat? Ammuit Miksi sä minua. kiusaat mua? Ammuit Miksi sä minua. kiusaat? Mikä? Sweet dreams are made of this. Tuohon! Minä en katsonut. Ei, mutta... Se oli se vittu takki! Jepsi! Hei, mitä mä kuulen? Vittu aivot ylöskin siellä. Mä en kuule teitä, mistä te olette? Hei, PvP on pois. Jepsi Se oli tämä soihtu. Eikä oo. Missä se kävi? Ei kissa. Mennään onks se... Kato, ei, mä en oo hullu. Mitä? Ai! Ai virkulle kanan! Ei sitä näe täällä. Kanatko stressaantunut vai? Ei! Korvet tuolla ylhäällä. Tässä on ihan palleessa siellä. Mitä? Et ole ikinä kuullut Sakama-sarjaa ennen. Moi. Mitä se yrittää? Minä näin kun sä vaan joit tuohon. Kananakki. Se lähti pelistä. Joo. Ei kun oot sä varma nyt. Kai se nyt vaihtoi oikeesti. Ei ollu kananakki! Ei ollu kananakki! Ei! Niki creeperi! Sitten kun tulee päivä. Ei täällä oo mitään vaaraa. Ai Tää. Pojat on oikeesti. Ei, mikä tää on? Jepsi. Kuka tää on? No Jepsi, mitäs me halutaan tää ylös? Vettä! Ei oo vettä. Hitaampi kuin minä! Saatana, mä oikeesti lupaan! Mitä? Mä lupaan! Mikä sulla on? Keskityy! Pixelgun 3D. Pitäisikö laittaa kautta MSG, who is highs? Onko se pinkki? No oli aika käy. Mä hyppään tän koko jutun yli. Eli mä vittu delasin. Mä delasin oikeesti. Mutta meidän tiimiläiset on katsottu Suomessa. Oho. Sä oot seppö, mut Jos mun pitää siellä kokeessa ruveta kirjoittaa jostain saatana Ugandan tuulierosiosta, niin mä otan mun OneBladein mukaan kouluun ja mä trimmaan sen Roopen viikset kakkospelille. vittu. No mikä hito paikka tää? On mikä lunta paikkaa. Loseri. Miksi teillä on niin paljon possuja? Teillä on onko se... No niin, boss. Ei!
Nähdään näkyjää. Mitä näkyjä? No sä Tule näet jo. pois sieltä, se palaa! Mistä kun se tuli tänne Sigman palaamaan viikkaan? Kalli. Tää pohdi. Täällä on joku Herobrinin talo. Hei, täällä on joku hito Herobrinin talo kai. Kuulitteko, täällä on joku Herobrinin talo. Herobrine! Ei siis pääse tänne. Mä saan pitää auki. Ei. Äyssä jäi. Ei. Tai niinku, en mä tiedä, jos niinku, siis, en mä, tai mut siis jos sä, siis niinku, en mä tiedä, jos sä haluat, mut niinku, ei, tais. Ok, mutta ootko katsonyt Simpsonit-sarjasta, eikö se on hyvä siinä sitten koko Simpsonit perhe-elimet, Bart Simpsons, Homer, Pokemonit, saa nauraa. Naurattaa se tietty myös vaikka Homerin Daski, kun tietty muut. Kannattaa katsoa nopeasti. No ei mulla mennyt paljon. Oh fuck. Mäkin kuole. Mittani on täyttymässä. Miksi tässä on jotain tällaisia? Ei vittu. Freedom näitä. Mitä se priidaa? Seniksi. Mulla on vittu päästetty peruna kädessä. Uuteen nousuun. Se on kun meni. Taas okei, kato. Haloo. Haloo. Ei ollut niin vaikeeta Dooma. Kato, ei. Se on Piru jossain olkapäällä. Katso taaksesi. Nyt se näyttää, että se on Friendlycastia vastaan. Radiorovi antaa emännälleen kyyti. Paikka. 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 Tästä hyvä paikka. niin. Onks toi Gekkoset joku mun naapuri vai kuka? Hyvä poika, saa mennä. Saa mennä. Mitä? Älä perkele! Tähän tulee hieno temppeli. En sano vielä kenen temppeli, mutta temppeli. Vitun idiootti! En mä nyt itekään tiedä, mutta temppeli se... Eihän sattuisi ole 10.4. Hyvä. Ei sit mitään. Ne valehteli. Et se Ja toi aika nopea. Se on oikeasti 10 pistettä. Helppoa! Mitä? Minun hevonen saatana! Ketä reunaa pitkeeksi on meitä? Can I get... No. Tai vähän niinku... Tän... Oh hell! Apu! Takaisin! To the front office. Thank you. Haki sitä aika paljon. Joo. Oi saatana. Manu? Ei Toonus kerkkikään. Say one lie, bro. Avocado. Tuu Manu. Tuu Manu, ei Mitä ihmettä? Joo juosta hittoa. Jotain. Mitä jotain? Ei oo Manu. Hei Manu, oliks sulla jotain asiaa? Manu, Älkää alo. puhuko. Jotain. Joo, sä sanoit jotain. Manu sanoit jotain, ei hätää. Se on oikee. No voi ryökäli! Mennään tänne! Simeo! Se on se aito. Onko Manu aito? Apua! Onko se aito? Joo, get out.
Kiedä, toi. Missä Nikki? Meillä ei Nikkillekin tonne maton varaan, onks Nikki vielä? Nikki vittu. Joo, sori, oli vähän ummetusta. Apua! Ei Manu! Miten on jäänyt tonne kuunalle? Ota. Säikästä täällä. Sano niinku yli 5 minuuttia siitä, että se on one shot ja mä oon lyönyt sitä nyt 2 kertaa jo. No joo. Mä lyön vielä kerran. Mitä? Äijä. Ei mulla tarpeeksi HP tohon. Moi Simeon! Simeon on proud. Oh my PC! Onks sä lovi? Vittu ruoho. Okei, rauhoitu oikeesti! Vähän niinku voisi jäädä niinku elämään. Täällä ei oo niitä sähköjohtajia. Nyt sit ei lyö enää yhtään. Nobel